Takaisin täällä Milk Barissa, pikku tauko siinä, vähän salkkareitten Seppoa ja Ismoa. Jatketaan täällä keskustelua, mutta mä voisin nyt tässä vaiheessa muistuttaa teitä noista meidän kisoista, mitä on käynnissä. Nimittäin jos ei ole esimerkiksi täksi viikonlopuksi mitään tekemistä ja voisit vaikka kaverisi kanssa lähteäkin ajelemaan Porvooseen päin, niin kannattaa osallistua kisaan. Nimittäin palkintona kisassa on aivan sikasiistit liput Winterfest-festareille, eli niin, talvifestarit. Harvoin näkee, harvoin kuulee. Muuta ei tarvitse tehdä, kun vähän vaan perustella, että miksi juuri sinun pitäisi päästä näille Winterfest-festareille. Kirjoita viesti alkuisena kisa, välilyönti ja tämä oma perustelusi ja lähetä se numero 17166, niin mikäli sitten raatimme on sitä mieltä, että sinun perustelusi on se kaikesta paras, niin voitat itsellesi nämä liput siis jo viikonlopuksi. Unbelievable. Ja sitten, jos haluat voittaa itsellesi, ja miksipä et haluaisi, kaikki haluaa voittaa itsellesi tämmöisen aivan äärettömän siisti Dudesonit Pipon ja sitten Stellan Skassin, niin kannattaa osallistua kuvaskabaan. Eli lähetä kuva noloimmasta levystäsi, mikä löytyy levyhyllystäsi. Eli joko sitten joku tämmönen LP-levy tai sitten CD-levy. Sillä ei ole niin väliä. Se voi olla bändi, se voi olla artisti, mutta kunhan se on tämmönen ehkä vähän surkuhupaisa. Tänne on tullut kaiken näköisiä Kirkoja, Aquaa, kaikkia näitä 90-luvun. Siellä on Daisin bändi muun muassa ja tuolla taustalla. Kyllä se on aika surkuhupaisa. Nimittäin Daisillähän taisi olla tämä Tamagotchi-hitti joskus aikoinaan. Se oli. Ja Superhero! Joo, I'm your superhero lover, super lover. Joo, se oli, toi oli kyllä aika nolo CD, mutta tossa oli potentiaalinen voittaja kyllä. Oho. Nyt on ymmärretty siis oikein, mitä tässä haettiin, kun mä sanoin, että lähettäkää näitä tämmösiä hassuja kuvia. Tässä nyt ei ilmeisesti ollut ainakaan CDn kantta, mutta siinä oli nyt jotenkin edes yritetty laittaa. Mutta se on aika hieno se puhuva päälevy, mikä meillä on täällä. Se on kyllä aika komea juttu. Mutta hei! Mä muistin just, että mun piti teille kertoa uutinen Tom Cruisesta, niin aion sen kyllä kertoa ihan hetken kuluttua. Hän on samassa bändissä kuin missä on Paleface, eli Paleface, ja sitten toi Red Drama, ja sitten Promoe taitaa olla siinä kanssa Loop Troop-bändistä Ruotsin puolelta, että englanniksi vetää, niin tuo Nape tulee kertomaan noista Porvoon festareista, jonne sinäkin voit voittaa tänään sitten liput. Kisa jatkuu siis toiseen lähetykseen. Kyllä. Kuin myös nolot levyt, PMMP-levy, mutta tuo ei ole nololevy.